Aluehälytyskeskus sai automaattisesta paloilmoituslaitoksesta hälytyksen kello 13.25. Melko pian tuli myös puhelinilmoitus minihinnasta. Tästä alkoi tapahtuma, joka työllisti sadoilla toimenpiteillä aluehälytyskeskuksen seuraaviksi tunneiksi. Automaattisen paloilmoituslaitoksen välittämänä tuli ensimmäinen ilmoitus kyseisestä tulipalosta. Kohteeseen hälytettiin aivan normaalisti pysyväisohjeiden mukaiset yksiköt. Jo yksiköiden ollessa matkalla aluehälytyskeskus sai puhelinilmoituksen, jonka seurauksena automaattisesti korotettiin hälytysastetta. Kohteeseen saapuneet yksiköt sijoittuivat tavaratalon puoleiselle ajoradan osalle. Jälkiviisautena ja opetustarkoituksella totean yksiköiden sijoituksen virheelliseksi. Päivittäiset rutiinitulipalot johtavat tällaisiin virheisiin, vaikka koulutuksella on toki toistuvasti pyritty painottamaan yksiköiden sijoittumista noin kadun keskiviivalle. Alkutiedustelun jälkeen päivystävä palomestari määräsi 2 sukeltajaparia tavaratalon katutasossa olleesta pääovesta tavaratalon toiseen kerrokseen, josta palon ilmoitettiin syttyneen. Molemmat sukeltajaparit valitsivat letkukalustokseen 1,5 tuuman letkut. Jälkiviisautena ja edelleen opetustarkoituksella totean jälleen virheen tapahtuneen. Olisi pitänyt valita 2 tuuman työjohdot. Tämäkin virhe aiheutui päivittäisten rutiinien synnyttämästä käytännöstä. Tämän virheen eliminoimiseksi olisi syytä maassamme kaikissa palolaitoksissa luopua kokonaan 1,5 tuuman letkukaluston sijoittamisesta sammutusautoihin. Kummallakaan edellä esitetyllä virheellä ei ollut lopputuloksen kannalta mitään merkitystä, sillä palon leveneminen oli todella niin nopea ja raju, että esimerkiksi molemmat rakennuksessa olleet sukeltajaparit joutuivat poistumaan sieltä jo muutaman minuutin kuluttua. Toinen pari jopa jouduttiin aivan viime tipassa pelastamaan julkisivulasit rikkoen ja tikkaita apuna käyttäen. Raskaiden julkisivulasien pudotessa kadulle ja säteilylämmön kohotessa nopeasti oli palolaitoksen ryhmitettävä kalustonsa uudelleen ja etäämmälle sekä siirryttävä vesitykkisammutukseen. Edellä kerrotuista syistä johtuen palolaitoksen henkilökunta kokonaisuudessaan ja kalusto pääosin säästyi rakennuksen sortuessa noin 30 minuutin palon jälkeen yhdeksi suureksi rakennusmassaröykkiöksi. Sortuman jälkeen toiminnan painopiste siirtyi viereisten rakennusten vesitykkisuojeluun, tuulen alapuolella sijainneen monikerrostavaratalon evakuointiin ja todella mittaviin pitkäaikaisiin raivaus- ja jälkisammutustoimenpiteisiin.
5 minuutin kuluttua paikalla oli johtoauto ja sammutusauto. Yhteensä 8 miestä. Sammutusvoimia tuli koko ajan paikalle lisää, mutta palo oli alusta alkaen voimakkuudeltaan niin suuri, ettei palokunnille jäänyt kuin palon rajoittamisen mahdollisuus. Pitää palo siinä osastossa, missä se oli syttynyt. Puolen tunnin kuluttua hälytyksestä paikalla oli jo 51 miestä 12 erilaisella sammutusyksiköllä sekä tunnin kuluttua 111 miestä ja 18 sammutusyksikköä. Palokunnan toiminta oli koko ajan täysipainoista, koska Turun keskustan vesijohtoverkostosta riitti sammutusvettä. Rakennuksen sortumisen aiheutti todennäköisesti yhden pilarin murtuminen, jonka seurauksena sen yläpuolella ollut palkki joutui kantamaan kaksinkertaisen kuorman. Tätä se ei kestänyt. Ketjureaktio oli valmis. Lopputuloksena 5 kerrosta yhdessä kasassa. Palosta aiheutui Sampo-yhtiöiden historian toiseksi suurin vahinko, 26 miljoonaa markkaa. Palon kokonaisvahinkojen ollessa yli 31 miljoonaa markkaa. Tärkeintä oli kuitenkin, ettei ihmishenkiä menetetty. Tulipalo oli suurin yleisötapahtuma Turussa moniin vuosiin. Väkeä riitti ja muun muassa liikenne puuroutui koko keskustan alueella useiden kilometrien säteellä. Minulle ei ollut annettu minkäänlaista koulutusta tulipalon varalle. Olen ollut töissä muissakin tavarataloissa, mutta koskaan ei ole annettu minkäänlaisia ohjeita näissä asioissa. Olin ollut liikkeen palveluksessa 3 viikkoa. Ei minulle neuvottu tai opetettu mitään paloturvallisuuteen liittyvää. En ollut tietoinen palopostin sijainnista. Rauloskäytävät olin nähnyt. Palokunnan hälyttämisestä minulla ei ollut omakohtaista tietoa. Olin kello 13 aikaan liikkeen 3. kerroksen pukuhuoneessa juttelemassa. Jokin kello alkoi soimaan. Me ajateltiin ensin sen olevan hissin hälytyskellon, eikä kiinnitetty siihen enempää huomiota. Kun se soi pidempään eikä lakannut, alettiin ihmettelemään enemmän. Sitten tuli yksi työntekijöistä hissille ja huusi välittömästi ämpäreitä. Sanon, että ne on myyty kaikki. En käsittänyt, että palo oli syttynyt. Työkaveri kysyi sitten vateen, jolloin lähdin viereisestä kahviosta hakemaan koreja. Otin sieltä kodin ja annoin sen yhdelle työkaverille ja käskin viedä sen kysyjälle alas. Kohta sitten ilmenikin, että jossain paloi. Samalla huomattiin seinän ja lattianraosta savua. Me ryhdyttiin vetämään kerroksessa ollutta paloletkua. Itse otin letkun, joka tuli helposti lattialle. Joku pojistamme väänsi kraanasta, mutta letkuun ei tullut vettä. Kun vettä ei tullut, alettiin ohjaan asiakkaita ulos. Mitään paniikkia ei tullut. Kaikki olivat rauhallisia. Toisessa kerroksessa oli niin paljon savua, ettei pystynyt kävelemään suorassa. Useasti vahingosta voidaan todeta, että oli onnea onnettomuudessa. Jotain saadaan aina myös opiksi, niin tästäkin. Onneksi palomiehet Pekka Salmi ja Markku Johansson sattuivat olemaan liikkeessä palon alkaessa. Onneksi pääosa liikkeen henkilökunnasta pystyi toimimaan kiitettävällä tavalla asiakkaiden pelastamiseksi. Ja onneksi palo sattui avajaisrynnäkön rauhallisimpaan aikaan. Mitä voitaisiin tehdä turvallisuuden varmistamiseksi? Helposti saatavilla oleva sammutin koulutetun henkilökunnan käsissä olisi todennäköisesti sammuttanut palon alkuvaiheessaan. Jokaiseen pisteeseen ylettyvillä paloposteilla sammutustyö olisi voitu varmistaa.
Automaattisesti toimiva sammutuslaitos olisi ollut tehokkaampi kuin paloilmoituslaitos, joka vain ilmoittaa palon syttyneen. Turvallisuus on yhteinen asiamme, sinun ja minun. Jonain päivänä saattaa syntyä tilanne, jossa pitää osata toimia oikein. Osaatko sinä?